Yeah. Hanskat on räppyläs, Ade freestyle, sitä taitaa YouTubesta näkyä. Tulee nyt kuva pari video kännykässä, tiedät, että nyt mä en oo tullut tää vaan kääntymään. Mä tuun näin nyt tän jengin tän nälkää. Ade melkein niinku juokseva härkä. Joudut väistämään poikassa, tiedät, että mä oon tänään häissä ja soitaa mun suutani. Täällä mä groovaan siis. Kyllä sä tiedät, annan gameille luunappi. Ade game on timanttis, tiedät, että mut kuninkaaksi jo hei kruunattiin. Ja tyyli väli likasi, tiedät, että Ade tietää kyllä mitä kitka siis meinaa. Ja tiedän nekin jumala seivaa, jos sä rukoilee, mut mä en sitä gamea playaa. Mulla on mun omat hito uskon asiat, kyllä sä tiedät jo. Ainakin mä uskon siihen, että jos sä valitat, niin sä et tuu pääse mihinkään. Älä valita mun seuras ikinä, älä tee niin. Tää on vaatinut pikkasen tätä treeniä. Freestyle purkki ja suorava video. Tiedät, että tässä hommas tulee vaan niin head flow välillä. Niin se vaan on, harjoituspoika. Sille vaan flow aina paranee sille, et yli savage. Aina kun laita biitit, kyllä tiedät se päälle tavalle. Aina mä täällä tapailen tätä biittiä ja se on mun wifissa. Tiedät, et mulla on se sisä mun koko fucking siitin. Hei, siis aika liikas niinku sanon todellakin välillä on mun mielen vikas. Hei, mielipiha taikka sisällä ei siinä väli kaiken homman mitä opin koitan sisäistää. Ja ne opit tulee suoraan, siis kyllä sä tiedät jos sä tuut mun gameen niin sä voit muuhun luottaa. Sheesh. Voit muuhun luottaa, suottaa, Ade tehnyt tätä hito monta vuotta. Meikä puottaa tyyli, freestyliin ja kohta biisiä tulee maku 8 miles. Mulla on motivaatio, mä oon mun kodis ja täs mun kodis mun baarit on kyllä tiedät kun mä oon stallion. Eli siis vahva kyllä sä tiedät, Ade aina osannut kyllä freestylaa. Ei oo battles tullut kultamitalliin, mut ottakaa nyt hetki. Meikä juoksee hitaammin, silleen että mulla on maratoni loppuun asti kestää stamina. Kyllä sä tiedät, mä en teitä vittu pelkää, mä en oo vagina. Niin kuin teistä puolet sä tiedät, ettei silloin väli kuinka hito nuorest. Jäbä aloitti vaan enemmänkin sen, minkä tason sitten tavoitti. Koittakaa nyt hiffaa, mä en ollut tänne tullut vittu räppää kilpaa. Mut pakko sen nyt vähän tätä räppihommaa spittaa. Niin, jengi vittu vasikoita, Ade tulee tänne vittut. Mä en aio plagioida, mulla on oma tyyli. Mä järkään omia tapahtumia, omat festarit. Siellä ihan fakka juristuun, vetään freestylit purkkiin. Ymmärräksä jäbä? Mä en tullut kurkkiin, vaan tulin tänne niin, että tarvit tulkkii. Bitch. Tää on vasta alkuun, hei. Ottakaa haltuun, hei. Yeah. Ade. 2026. Tyyli on uus. Liian smooth.